Supermarket Simulatorin on tullut päivitys. Pitkästä aikaa pääsemme jatkamaan tätä peliä. Mä sanoin, että mä ootan, että tulee joku hyvä päivitys. Ja nyt tähän oli tullut iso päivitys. Nyt selvitellään, mitä kaikkea tässä on tullut uutta. Mihin meidän kauppa jäi? Kaljaa oli. Pizzaa oli. Tarviiko sitä muuta? Täällä painetaan duunia oikein kunnolla. Onko nämä laatikot, eikö hyllyt ollut aina näin mustia? Käypä katsoa, mitä täällä on. Market. No nämähän on varmaan nämä tuotteet. Onko tänne tullut jotakin uutta? Näin paljon kuin meillä on tuotteita, herranjumala. Entäs furniture? Kato, tämmösiä on tullut tämmösiä uusia. Inner corneria, outer corneria, display fridgeä, tall rack, small rack ja single freezereita. Aika hyvä, aika hyvä. Paints, täällä pystyy maalaan kauppaa. Okei, ja lattiata laittaa. Tätä mä tarkoitin. Jos me supermarket simulaattoria pelataan, niin mä haluan, että me voidaan customisoida tätä. Että meillä on nämä työntekijät, jotka tekee tätä. Ja sit mä saan keskittyä olennaiseen, eli seinän maalaamisessa. Tätäkin pitäisi pystyä muuttaa. Tässä on nyt supermarket. Mikäs me laitetaan marketin nimeksi? Ja mistä sitä ennen kaikkea muutetaan? Management. Customization. Store name. Change the name of the store. Let's go. Nyt on ehkä tämän pelin tärkeä, kriittisi hetki. Lossautus. Market. Kato, se menisi just tuolla hyvin, että se menee pikkusen yli tuon. Eikö jää tässä size? Ei, kun pitää se olla isolla. Sillä se kuitenkin näkki. Lossautusmarket kuulostaa aika hyvältä. Näyttääkin aika hyvältä. Laitetaan tutut keltamustat. Itse asiassa mustalle tuo tausta. Ja teksti keltaiseksi. Eiks vaan? Ohoi, onpa komii. Onpa komii. Vaikka itse sanonkin. Entranse position. Tätäkin pystyy muuttaa. Mutta eiköhän tuo ihan hyvä tuos. Change the appearance of the entrance coming soon. Eli vieläkin on tulossa päivityksiä. Tuossa luki tuossa aloitussivulla, tai kun pelin käynnisti, että tähän on tulossa myös ilmeisesti siivous myöskin ja jotain muuta. Ja sitten näitten pitäisi myös kentaa nyt täältä tätä tavaraa. Hyvä. Yes. Let's go. Rahalle vastikin. Ai että, on hieno. On hieno. Ai niin hetkinen, miten me saatiin tuo kolmas myyjä tänne? Management hiring. Cashier 3. Ai niin, meidän piti itse hommata noita, tai tehdä noita check-outteja. Okei, no meidän pitää päästä nyt vähän töihin sitten itsekin. Ei se haittaa. Äkkiseltähän täällä näyttäisi olevan kaikki ihan ok. Tuolta puuttuu, mozzarellaa puuttuu. Käydään ostaa muutama mozzarella. Mozzarella. Mozzarellaa sinne. Tuossa on pari paikkaa vielä jollekin muullekin. Pizzaa on. Siellä on jotakin. Ranuja on. Hetkinen, mikä tuo? Kanaa. Eikö tässä ollut se kanaa? Chikeni, ikeni. Tänne teki vaikka 5. Mikähän meillä oli muuten nyt tuo... Hintojen tilanne. Oliko meillä hyvät hinnat? Kato, saatana, kolminkäsin vodkaa siltä kannattaa. Ai että. Sitä on lähes bileisiin. Minä tuun henkilökohtaisesti sinulle. Mitä? Pottumuusia ja vodkaa. Nyt on bileet tievossa. Ai että. Miten tämä toimii? 4,90. 1,24 ja 90. Olisiko siinä? Kiitos. Pottumuusia ja vodkaa. Ja susia ja... Ai se oli kortti, okei. 94.15. Yes. Täällähän meillä on tyhjä hylly vielä. Oliko meillä sinne menossa jotain? Tässä on kans... Pitäisikö tuohon laittaa lisää maitu? Tyhjiä hyllyjä meillä on paljonkin. Elikkä niitä me nyt ei tarvita ainakaan, ellei me halutaan vähän muokata niitten. Alahyllytkin joka paikassa tyhjille. Tästä kaikki alkoi. Muistatteko? Susu-sokerista. Mitä? Täällähän on tavaraa. Miksei ne kanna? Kantakee.
Pitääkö se itse kannella? Nehän voi painaa ylitöitä. Sitten kun kauppa menee kiinni, niin ne ruppee veteleen. Kunnolla riisiä, siitä on selvä homma. Mitä? 75 senttiä. Noin. Ja sitten me voidaan katsoa täältä, jos täällä on joku hyllytyy. Tuossa on joku, mutta mä en muista mikä tuo on. Tuo on joku riisi tai... Se on vissiin tuo. Ja juoksujalka. Sori, oli tuolla vähän hommissa. Hommia tekemisen tuossa. Joo, ota sitä muutama hassu kolikko tuosta, niin pääsit jatkaa päivää. Kukka ei kyllä valita ainakaan, että jotain puuttuisi. Jotenkin meidän pitäisi tätä ehkä muokata, koska tää on pikkusen ahas. Kato, kun nuo tulee tossa ne jonot tänne, tulee tänne mun tiskille. Jos me rakennettais toi siirrettä sillä, että se menisi tonne kulmaan. Oho! Nyt, oho! Herran jumala, kun oli ostoksi. 106 tasaa. Mä katta putku täältä jotain. Tosta puuttuu appelsi, ei ku vettä. Sinietikettistä vettä ja appelsiinin mehu. Sprite. Orange juise. Ja mikäs se oli se? Sprite, mikä tämä? Nuo, jos me tuosta ostetaan. Rahaa tulee niinku... Oi, siellä joku sanoi, että jotakin puuttuu. Mitähän se oli? Jotakin cheese. Se burgereita puuttuu. Katsotaan, paljonko täällä joku... Se parmesan, olisiko se ollut. Mut siis tää on ihan helvetin hyvä, että ne käy tuolta pihalta hakkeen, koska nyt mun ei tarvitse käydä tillaamassa niitä vaan. Niin ne päätyy sieltä hyllyyn. Ja ne toivottavasti vie ne loput sitten varastoon. Oi oi! Remove. 20 senttiä. Noniin. Muutama päivä, kun tehdään duunia, niin me saadaan se tarvittava määrä näitä check-outteja. Niin mä saan sen kolmas työntekijä. Tuosta noin. 37 ja 60. Kiitos näkemiin. Hetkinen, täällä ei ole valoja. Pitääkö tänne laittaa erikseen valot päälle? Onhan täällä valoja. Aha, pitää. No ei me varastossa tarvita valoja. Säästetään vähän sähkölaskua. Viperikin. Kyllä ne työntekijät näkee pimiesekin. Sitten 8 ja 85. Kiitos näkemiin. Kato, siinä ne tulee. Mun jonnoon tulee. Että. Ja sitten kun sais vielä jotakin experienceä näille työntekijöille. Niin, kun ne, mitä kauemmin ne on ollut töissä, niin sitten ne rupeaa sitten, no hei, saa niin kuin palkankorotusta. Ja sitten sanat palkankorotusta, niin niillä kasvaa motivaatio. Ja viimeiset asiakkaat siitä uunista ulos. Noin. Ja 5 senttiä. No perkele tarkka. Tervetuloa. Aina palittit siihen. Tässä olisi tyhjä kassa. Kakkoskassa olisi tyhjä. Morjesta. Onko sulla ollut hiki tullut päivässä tänään? Ai ei oo, okei. No pistetäänpä ilmastointia vähän pienemmälle. Hei, takahuoneeseen ei sitä saa mennä. Aina tulitkin täältä. Joo. Tää siitä vähän joo, semmoista hommaa. Miksi mä niitä pottuja tilannut? Menikö ne kaikki heti? Ai vitsi, se ei valinnut minun kassaa. Siinä olisi kassa kakkonen ollut vappana. Vaikka siinä on edes myyjää, mutta minä olisin voinut henkilökohtaisesti näin kauppiaana tulla. Minä olisin ollut huomattavasti nopeampi kuin tämä satana rähmäkäpälä tässä. Sä olisit jo kotona menossa niiden ostosten kanssa. Sulla on vissi jotkut riisijuhlat tulossa siellä tai... Vai anteeksi, jauhoja, kun nämä nyt oli. Niin yhteen kassiin, kato, se laittaa nuo susit ja... Oi, on sillä mitään jäätelyäkin oikein kunnolla. Minä olisin voinut paljon nopeampaa hoitaa nämä. Ei tämä on vasta tullut tänne, tämä meidän työntekijä. Kato, sillä kesti noin kauan ottaa. $154. Kiitos, olit meidän tämän päivän paras asiakas.
Näkemiin. Älä välitä näistä vitun laatikoista, mitä täällä on. Minun työntekijät ei ole ehtinyt tulla siivoamaan jälkiä, mutta... Pitääkö se sitten itse siivota jäljet? Oliko meillä jossain täällä kanaan paikka? Kato, meillähän on kaljatkin loppu. Kyllä täällä mun mielestä kanaalle oli paikka. No ne on täynnä. Heitetään sitten tuo. Tai itse asiassa heitetään sinne pihalle, niin sieltähän ne löytyy. Oi, sori, heitinkö mä suosin. Mennäänpä seuraavaan päivään. Oi, että toilet paper just nyt kalliintui, kun minä olin ostamassa sitä. No ei mahan minkki. Paitsi jos mä eilen lisäisin siihen ostoskoriin, niin sitten se pitäisi olla eilisen hinnoilla, eiks vaan? Kaiken eri mukaan kyllä. Tosta puuttuu nyt sitten tommosta ja tommosta. Mitähän vittuja nuo? Ei nyt ainakaan niitä ole, mutta... Ne on jotakin freezer-kamaa. Ei joku jääkaappikamaa. Onko se sushia sitten? Sushi large ja sushi small. Joo. Oho, onpa kallista sushi. Mitä? Mitä te teette? Voitte te laskea ne alasen laatikot. Eikä me avata kauppa, niin päästään taas tykittämään. Racks are full in storage. Mitähän nuo on? Kaljaa. No nyt ei oo. Noin. Ja mikä se toinen on? Sushi. Oliko se tätä sushi? Ei. Tätä sushi. Noniin. Joo, ne voi odotella siinä. Ei teidän tarvitse nostaa niitä kässiä, jos te ette vie niitä mihinkin. Jaa, onko silleen joku vaatii, kun silleen asiakas palaavella. No täällähän on murroa mies tullut ostoksille. En oo niin sanotusti maitomiehiä. Tuosta. Jos ne on täynnä ne laatikot, eiku hyllyt, niin älkää nostako niitä laatikkoja käsiin. Niin sen pitäisi olla niin vaikea. Pitäisikö tehdä vaan sillä, että antaa tuosta kymppiä? Ohoi. Aattelkaa, semmonen kauppa, joka antaa ekstra. Tippaa asiakkaita. Mitä täällä pyllistellään? Noin ikkäästä. 44. Chocolate baareekka ei oo niinkään. Kyllähän me nyt saadaan soklitpaareja tänne tilata. Mä oon niinku K-kaupan kauppia sitten. Toivotte vaan, niin kyllä tulee. Mashed potatoes se ei oo. Vieläkö me ehditään tälle päivää tilata? Mashed potatoes 3. Ei saakeli. Kauppa kiinni. Aina ihan helvetin sekaisin näköinen tämä mun etupiha aina illan jälkeen. Täällä taas seisotaan. Susit käes. Molemmilla on susia käes. Noni. Eikö ne on noita toisia suseja nyt? Elikkä pitääkö mun ruveta oikeesti sitten kattomaan, että mä ostan vaan sen verran niitä tavaroita, että ne mahtuu oikeesti. Oliko täällä asiakkaita? Ai, katos vaan. Sitten vaan jos joku valittaa, niin sitten ostetaan tavaroita. Minä muuten tiedän, onko kysyntää. Paitsi jos joku käy täällä kaupassa ja sanoo, että eipä ollut muroja. Sitten mä ajattelin, että no minäpä ostan muroja, että ensi kerraksi on. Se on sillä välin mennyt jo sitten
naapurikauppaa ja ostanut sieltä niitä murroja. Ei se toista kertaa tuu enää mun kauppaa, koska tietää, ettei tuota saa murroja. Niin, mä haluaisin nyt... Miten me saadaan... muutettua tätä... Growth. Section 5. Mihin tämä tulee? Mulla on nyt niinku neljän muotoinen tämä. Tai siis ei oo semmosia tyhmiä kulmia. Nyt jos mä ostan, se varmaan aukee tosta tommonen uusi section. Mutta sinne sais kyllä nuo viinakset. Ostapä. Oho, hetkinen, mihin aukes? Ai tänne! Okei. Okay. No voitais tänne rakentaa ensimmäinen semmonen kulma. Kulmastorage. Furniture. Inner corner. Kaksi semmosta. Loppuu kyllä kohta rahat. Kyllähän sitä saa lisää. Noniin. Aa, että. Nättiä. Oi vitsi, tohon jää tommonen pikkunen väli. Voi etään että. Tässä ei pystynyt vieläkään ottaa näitä tavaroita ilman tyhjää pahvilaatikkoa, niin. Se on aika huono systeemi. Jos mä haluaisin siirtää noita tarvikkeita tänne hyllylle, niin se ei onnistu ilman laatikkoa. Ja tää on vieläkin, tää on ahasta. Ahasta on. Pakko avata kauppa, että saadaan. Mut mehän voitais tehdä tässä sillä lailla, että me vietäis nuo tuota... Just näin, eli täällä on esimerkiksi näitä jauhoja. Eikö mikä tämä nyt oli? Mitä sulla on siellä laatikossa? Ahaa, sulla on siellä tuommoista subletsia. Niin viiän kuule sitä subletsia nyt sitten. Ei tässä on nyt, missä sub, eikö ne oli täällä? Viiän näitä nyt tänne hyllyyn. Siinähän meillä on subletsia, niin laitetaan sitä tuohon lisää vaan tuohon viereen. Nyt me voitais tässä vaihella tällä. Voinko me ottaa, voitais niinku take. Niin. Noin. Vaihdetaan nämä tänne. Pastaa ja riisiä menee niin paljon, niin... Vaihdetaan ne tänne hyllyihin. Nyt saadaanko me nuo pois tuosta, ettei ne täytä niitä. Drop. Siihen sitten otetaan tuo... Clear label. Noin. Ei maho. Siellä on riisiä, mahtuisiko sekin? Ei maho. No tuo maustehylly voi olla tuossa vieressä. Ihan roskiin. Hand soap is too expensive. Ei kuule, sä et voi pistää hintaa omalle hygienialle. Satana likainen jätkä. Ja se osti kuitenkin sitä sitten. Mitä ihmettä? Oliko se joku eri saippua? Ei mulla ole kuin yksi hand soap täällä. Se vaan halusi valittaa, valittamisen ilosta. Basic ei. Oi, yksi pizza. Tasaa rahaa, 8,65. Olipa kallis pakaste pizza. Hyvä näin kauppiaana sanoo. Asia. Miksi näin on kallista, kun pakaste pizza on? Ah niin vittu, mä oon ite laittanut ne hinnat. Sori, mä pistän valot päälle herrasmies, mä painon helvettiin sitä edestä. Mä oon valojen laitto operaatio käynnissä. Noin. Nyt me saadaan ehkä tältä päivältä sen verran rahaa, että me voidaan ruveta sitten maalailemaan. Mitähän se maksaa se maalailemaan? Paints. 200 maksaa yksi. Tarviikohan niitä niinku useammin vai? Jos me otetaan semmonen keltamusta. Keltamusta teema tänne. Onko täällä ihan keltaista? Täällä on tommonen ripulin keltainen ja... Tossa on aika keltainen. Ostetaanpa yksi tuommoinen. Tuli tuo spotlight. Okei, eli mitä me voidaan tällä nyt sitten maalata? Open.
Yes. Paint. Wow! Vittu, wow. Uskomatonta. Tästä oli House Flipper. Kestääkö tää loputtomu? There is no paint in the bucket. Oh no, yhden tommosen seinän sai las. Jätetäänkö siihen tyhjä maaliämpäri? Kalliiksi tulee maalat. Olisikohan tuo keltainen parempi? Katsotaanpa. Maalataan joka seinä erillä värillä. Sitten me voidaan vähän tyyppailla, että mikä on paras väri. Se kyllä riitti just hyvin tuohon. Mä en tosiaan tässä huomaa eroa. Wall already has some color. Miten se taas riitti just seinälle? Okei, nyt makutuomarit. Vai oliko siellä vielä yhtä keltaista? Tuota ja tuota ollaan otettu. Nämä ei ole kyllä keltaista nähnytkään. Tuo, no tuo on vielä ruskeampi. Kyllä se on ehkä tuo... Ei siinä hirveästi eroa ole kyllä. Mä itse ehkä kallistun tuohon vasemmanpuolimmaisen. Tai voihan ne maalata sitten sillä lailla erillä, että täällä on esimerkiksi juoma-osasto, niin siellä on... Eikö värithän vaikuttaa myös ostopäätökseen? Niin, me voidaan tehdä sillä lailla, että juoma-osastolla on semmoiset värit, jotka halutaan, että ihmiset ostaa asioita. Sitten muualla on. Sokerihyllyllä on semmoista, että elekää ostaa. Joo, ostetaanpa pari purkkia tuota vasempaa, eli se on nyt tätä. Miks tää on niin kallista? Mähän voin avata tämän kaupan samalla, kun ruvetaan maalailla. Ja asiakkaita haittaa, vaikka nyt se vähän maalaillaan samalla. Kato, sehän maalas ison pätkä sitä. Pistäkää joku naamari päähän. Niin. Pystyyköhän noita maaleja laittaa johonkin räkkiin? Pitää vielä avata viimeinen maali. Ai jatana, siellä on joku. Kesken maalailun tuut siltä ostelemaan. 14. 80. Ei perkele, eihän mä ehtinyt ulos edes. Mitä nuo? Ei nämä mun kaupassa edes tuommoisia tavaroita myy. Antakaa mä maalaan loppuun asti. Mitä ikkunat maalata? En tiedä, mutta voikohan varaston maalata? Se pitää laittaa kyllä erillä värillä. No, laitetaan se sitten joskus syssymmälle. Käytetään nyt nämä loput maalit tänne. Siinä oli vessamoverille kysyntää. Onko se tulossa taas joku korona-aalto? Oh, mä ensin pelottaa vähän vähemmän, mitä oli tarkoitus. Mites lattia sitten? Mikä se on semmonen ostolatti? Musta. Musta lattia ja siniset, joku keltaiset seinät. Fleur. Oi, kattokaa tommonen musta marmorilattia. Nyt on hieno. Pakko. Ihmisillä tulee semmonen fiilis, että ne astuu palatsiin. Kun ne astuu mun kauppaan. Joten ne on valmiita sitten maksaa hirviä isoja summia joka asiasta. Kattokaa. Oho. Wow. Upeaa. Käsittämättömän upeaa. Ehkä toi onkin tommonen sisääntulo ramppi vaan tosi asiakkaan. No niin. Tuosta noin. Täällä on sitten vähän remontti keskettä, eli käy välittäkö. Uusi lattia, äläpä seiso siinä.
Voiko olla vähän siellä kauempana? Heittelee sieltä vähän matkan päästä ne ostokset tuo tiskille. Niin. Emme heti uusi lattia pilaalle. Pyhikö kengät ennen kuin tulit tänne? Häh? Yksi. Siinä sulle yksi, saatana. Joo, tämä on hieno lattia. Ostetaan sitä oikein kunnolla. Tonni! Herran jumala. Kai se pitää tännekin laittaa. Ei olla niin piheä, että jätetään pöydän alta uusimatta lattia. Kyllä tähän menee melko paljon rahnaa tähän lattia uusimissa. Tuotakaan kulumaan kyllä kukkaa tuolta nää, mutta ei me kehata olla uusimatta sitä. Oi joo, sori, pistän valot päälle äkkiä. Nähdään viivakoodit. Mitä sinappia ostelit siinä? Joo, eipä siinä. Se on ihan hyvä ostella välillä vähän sinaptynkkä. Tuukko se mun kassalle? Jes, tervetuloa sinä kananmunaleidi. 58,90. Noin ikkästi. Oho, tännehän on heitetty näitä mun lattioita tänne autoteille. Paistapa kesähessu siltä nyt, niin minä uusin latti. Loppu tuo. Se on tärkeää tää, että kun kävelee sissään, niin mikä on se vaikutelma. Ei ole niin justiinsa, jos tuolla jossain takahuoneessa ei ole uutta lattia. Tai takahyllyllä ei ole uutta lattia. Ai että, kauppa kiinni. Remontti alkaa. Kyllähän tota mania tulee ihan hyvin. 5.15. Vaikka en oo hyllyjä tänään täyttänytkään, niin... Kauppa käy. Oho! Sokerimies se siellä. Kui helvetin monta rasiaa sokeria oikein osti. Sikeeni. Otatko vähän sikeeni sit? Noin. Mitä täällä päivystellään? Onko sulla jotain ongelmia siihen painaa sitä nappia? Haluatko, että mä tuun tähän huomiseksi katsoa koko päiväksi? Että tulee työt varmasti tehtyä. Sulla tulee kohta uusi kollega tuohon viereeseen pöytään ja mä kuulen palakkaan vaan parraimpia työntekijöitä, niin siinä teillä on pojat ihmettelemistä, kun te mietitte, että kohta tulee potkut. Oi oi. Velaton mies! Laina on maksettu kokonaan pois. Jes. Nyt otetaan uutta lainaa. 500 tonnia, että saa uusi lattia. Ai että, miksi nää vitkä vedet ohi tuosta kaupasta? Eikö nää näe, kuin hieno tuo on tuo kyltti? Ai niin, jos on kiinni se kauppa, niin siksi. Ai täällä oli vielä yksi rasia lattioita. Meitä vaikka tänne. Mammi! Siinä on ollut viimeisen päälle asentaja käynyt asentaa. Pistetään kauppa auki vaan rahat tänne. Myyä kauppa tyhjiksi. Sieltä ensimmäinen asiakas tulee. Tuppa katsoa tätä hienoa marmorin lattia. Kyllä noilla kengillä kehtaa tulla tuonne mun kauppaan. Kato. Oikein vasen. Ja sit pikkuinen käännös tuonne oikeeseen päin. Rikas mies meni ohi suun. Tuosta noin. Hyvää suseja osta, kun meillä on varastot täällä. Me pitäis melkein laittaa alennuksella susiin, että niin sais pois sen tuolta lattialta lojuvasta tuolta varastosta. Sanoinko mä tuon äänen? Elä kuuntele, puhun ihan tyhmin. Ei ne oo meillä missään lattialla ne susit. Perunat, kun heittelis tuonne lattialle, niin nehän murskaantuu sinne ja sitä kuoresta tulee semmonen hyvä autenttinen maalaisromantiikka miljöö tänne, eikö vaan? Pikku hetki. Täällä on rumsteeraus menossa. Ymmärtääkö ne? Nämä asiakkaat ei ymmärrä hyvään päälle.
Ne vaan tulee tänne likaisella kengillä, että minäpä tulin kauppaan. Mua ei kiinnosta pätkääkään, minkälainen lattia siellä on. Sitten täällä saatana visionääri työssään tekee kaupasta aivan uskomattoman nätin näköisen. Ja te vaan pidätte mua pilkkana. Kun mä joku vitsi teille. Ketsuppia ja kratiini. Ja se oli, oho, vittu sataasella maksu. 10 senttiä. Mitä? Vaikea laski. Jaa, lyönkö me kauppa kiinni, kello on 9. Eihän me nyt ostettu liikaa tätä lattia. Ei, taitti ostaa just oikea määrä. Koska ei tää vielä riitä. Ei ihan ostettu edes oikeeta määrää. Jos tämän suoran saa, niin... Jes. Riittääkö? Oi, oi, oi! Onko vielä? Box is empty. Justiinsa tuli oikea määrä. No niin, nyt on maalattu seinät ja nyt on uusi latti.